Ja morjesta kaikille, tervetuloa seuraamaan striimiä täältä Maunulla talolta. Ollaan siis täällä Royale striimiä pistämässä pystyyn. Tässä turnaus lähtee kohta käyntiin ja pelataan tunnin mittainen turnaus, jonka jälkeen lähdetään sitten vähän guaa-meeninkeihin tuonne salin puolelle mekin tästä näin. Elikkä striimi käyntiin ja turnaus on lähtenyt päälle 2 minuuttia sitten, tai minuutti sitten. Otetaan tuosta eteen ensimmäisenä Akin pelispekkiin. Ja Master vastassa ARI Sports jäi meidän äijä. Hyvä pelaaja sen verran, mitä on kattonut. Ja Akikin tosi hyvä pelaaja. Molemmat huippupelaajia. Et mielenkiintoista nähdä. Ja aika samalta dekiltä näyttäisi, että molemmat pelaisivat. Taitaa olla ihan samat dekit käytössä. Tämä on tämä, millä mäkin olen nyt pelaillut jonkun verran. Mikä dekki tämä on? Tämä on sellainen... Mikäs tämä nyt on? Tämä on niinku graveyard-dekki, jossa Goblin Hutti. Okay, niin kuin, okay. Mä en tiedä, mitä muuta tästä voisi kertoa, mutta Master on pelannut paljon enemmän kortteja kuin Aki tässä vaiheessa. Ja mut tilanne aika tasan. Akilla on kuitenkin Goblin Hutti kentässä. Joo, ja täysin samat dekit on käytössä. Että on vähän tällainen Splash Yardin tapanen, ja toi Splashin tässä tekee toi Dark Prince. Mut siellä ei tosiaan oo mitään Splashia tekevää ilmajoukkoa, kuten yleensä näissä dekeissä on totuttu näkemään. Tää on vähän tämmönen uudempi graveyard-pakka, ja tän itse sain ja annoin Akille Coltonin videosta. Jos et tiedä kuka Colton on, niin yksi varmasti maailman parhaista challengeja turnauspelaajista. Ja nyt hyvä puolustus. Vai kummas poison toi on? Ah, se oli hyökkäävä poison, joo. Vai oliko? Oli. Oli jo, kyllä. Kyllä oli hyökkäävä. Masterin pieni johto tässä. Mutta ei ole todellakaan mitenkään Akin puolelta tähän matsiin menetetty. Ja nyt lähtee hyvä hyökkäys toiselta puolelta. Dark Prince plus Graveyardi. Nähdäänkö sitten puolustava poison? Kyllä nähdään. Ja sen pitäisi aika lailla ottaa noin kaikki skeletonit alas. Mutta kuitenkin sinne pari sataa hipaa ehti tehdä. Ja nyt on molemmilla Goblin Hutit pöydässä. Ja tilanne aika tasan. Akille ehkä pieni damageetu tässä. Mutta nyt aletaan poisonaamaan ja sitten Goblin Hutti, joka on varmaan aika viisas päätös, koska se tekee aika paljon damaa, jos sen vaan jättää. Mutta nyt Akilla ei tule olemaan hyökkäävää poisonia. Masterilta puolustava poison. Hyvin hoitaa. Kuitenkin taas kerran parisataa lämää ehtii tää. 300 jopa. Ja tilanne täysin auki. Ja molemmat pelaa hutit tuohon keskelle kenttää näköjään, saadaan hyvin, hyvin sitten ristiin pelattua noin goblinit tuolta noin. Pääsi kerran hittaa Megaminion lävittää tuohon huttiin ja saatiin samoihin hipoihin suunnilleen noin hutit. Ja nyt lähtee hyvä hyökkäys sieltä Masterin puolelta sitten liikenteeseen. Joo, nyt on tulossa aika hyvän näköinen hyökkäys. Ja Dark Prince puolustamassa. Dark Prince on hyvä puolustus Graveyardia vastaan. Mutta silti melkein 500 damagea tekee, tai jopa enemmänkin tekee Master tässä. Ja vaikea sanoa, kumpi tämän voittaa. Nyt lähtee ehkä vähän, en tiedä, ei ollut varmaan muuta tankkia kuin toi Mega Minion, niin käyttää sitä plus sitten Graveyardia, mutta hyvin näyttää toimivan. 600 damagea, 550, okei. Okay. Ehkä mä odotan, että se poison menee loppuun. Kyllä, ennen kuin 530. Kyllä. Ja tilanne vieläkin täysin auki, mutta nyt on tulossa Akilta hyvän näköinen hyökkäys. Ja ehtiikö laittaa Graveyardia sinne? Ehtii laittaa. Nyt tuleeko puolustava poison? Ei näy. Tullut, elektrovisari. Ei näy. Ja tää tulee tekemään paljon damagea, jos ei jopa ota koko tornia. Sieltä tulee logi ja se on matsi. Ainakin luulisin näin. Kyllä. Kyllä. Erittäin hyvää pelaamista Akilta, koska Masterhan on myös tunnettu turnauspelaaja ja ARI Sportsin kavereita, niin ei ole ihan mikään turha kaveri hänkään. Ja Aki on tosi hyvin pelannut viime aikoina. Reaktorissa otti muun muassa hyvin porukasta. Ottiko voito itselleenpä sieltä silloin? Taisi ottaa yhdeltä päivältä voito, ainakin jatkopaika itselle on ottanut. Kyllä. Meillä on ykköspäästö Green Hunter, kakkoseksi Aerosone ja kolmaseksi Jugeni. Mitä täällä on aika monta ykköspelaajaa kaikille 30. Oho, hyvä se onkin. Näytäisi katsoa tuosta, ketä on kärkinimi, eli Green Hunter. Ja Kribbles on vastassa siellä. Kribbles ei todellakaan mikään huono pelaaja. Sparki iskee siitä hogi nätisti. Ja nyt taitaa näyttää siltä, että Green Hunter ottaa tässä voiton. Siis Kajan klaanista, tai klaanista, missä Kaja on Green Hunter itäkeskus. Ja oli varmasti aika mielenkiintoinen matsi. Harmi, että nähtiin noin pieni osa siitä. Kyllä, Sparki on kiva nähdä näissä turnauksissa. Se on hyvin erikoinen kortti kyllä. Ennen Sparkia kutsuttiin Trashcan on Wheels, mutta
ei se todellakaan mikään roskakasa enää ole. Tai roska, mikä se nyt on. Niin, roskapönttä. Ei niin, se roskapönttä. Enää, kun nyt se buffattiin, niin nythän se on ihan va, tota noin, niin jopa valuekortti käyttää. Se on valuekortti, mutta silti näkee aika vähän. Se on ehkä, että tuolla eliksiirimäärällä saa niin monta parempaa korttia, ja sitten Rocket Counteraa sen suoraan. Mm-hmm. Ja nyt on lisätty tosi monta korttia niin kuin viimeisen puolen vuoden aikana, jotka counteraa hyvin tota Sparkia justiinsa. Muun muassa Electro Wizard, muun muassa Zappies, tai Sähikäiset näin suomeksi. Ja siellä on tosi monta counteria Sparkia, että se tosi harvoin pääsee tornille asti, jos on hyvä pelaaja vastassa. Kyllä vaan, ja nyt sieltä tulee hyvä tornado, tuohon pidetään keskelle kaikki, ja sieltä pääsee tuplaprinssi aika hyvin lävittää. Tuplaprinssi on ollut viime viikkoina kova sana näissä Grand Challengeissa ja turnauksissa, ja ymmärrän kyllä, miksi molemmat prinssit tosi vahvoja kortteja. Kyllä. Ja sieltä Eerason on itselleen voitu, ja Green Hunter Eerason jakaa ykkössiä tällä hetkellä Jyke kolmosena, Aki nelosena, Vedu vitosena. Mä en ole kuullut tämmöistä meidän ennen, jotka sä kuullut kuin Vedu. Joo, Arsisportsista eli olen kuullut, mutta en osannut yhdistää heti. Eli Vedu meidän klaanista, en muista missä pokaaleissa liikkuu, mutta varmasti hyvä pelaaja, koska Aari Esports on päässyt, Suomen paras klaani, läppä oli. Ja nyt lähtee Veduhilta, hyvä hyökkäys. Siellä on Batsit plus sitten Battlerami menossa tornia kohti, mutta hyvin archereilla otetaan koko toi homma alas. Pelkillä archereilla ja logilla saatiin toi koko homma puolustettu, ja Banonda AVT Gladiuksesta pelaa tosi nopean näköistä X-Bow-dekkiä, jota näkee myös Grand Challengeissa tällä hetkellä paljon. Okei. Itse en ole nähnyt, että on pelannut Pekka-dekkiä, niin on hyvin vähän tullut X-Bowin vastaisella. Niin, se on aina silloin. Ja olisiko jopa Veduhilla se hiilipakko? En ole nyt ihan varma. Ei taida olla se, mutta tosi tankkidekkiä, pitäisikö sanoa, tai kallista dekkiä pelaa Vedu tässä. Kyllä tämmöistä niin kuin kolme musketööriä, Butleram niin kuin beatdownia, eli vähän jaa-jaa-tyyppistä, mutta siellä on sitten Knightia ja noita minioneita, että vähän kuitenkin pikku twistillä. Se on, suoraan. Jos tämän dekin saa toimimaan, niin se on silloin aika vaikea pysäyttää. Ja nyt toiselta puolelta lähtee Battleram plus yksi muski. Tuleeko Batsit taakse? Kyllä tulee. Mutta hyvin on hereillä tässä Banonda. Ja miten tuo lausutaan? Banonda, okei. Okay. Kyllä. Ja nyt Golem sulaa Teslaa aika nopeasti. Ja näyttää siltä, että melkein kokonaan saadaan puolustettua tämä lukunottamatta yhtä muskia tuolla vasemmalla, joka pääsi hakkaamaan jonkun verran. Ja nyt aika oiva ajoitus oli X-Boville. Kuitenkin Knight ehtii sinne eteen. Nyt nähdäänkö Golemia, nähdäänkö, sieltä tulee Battleram, joka menee X-Bovia kohti. Nähdäänkö seuraavaksi Teslaa, ei taideta nähdä, ja X-Bov on melkein tällä jo hoidettu. Ja nyt lähtee pelaamaan takaa Golemia. Nyt oli ehkä vähän riski, jos Manondalo olisi ollut toi kädessä toi X-Bov, ja tähtääkö se tuohon? Se olisi ehkä jopa tähdännyt tuohon Golemiin, en ole ihan varma. Ehkä ihan hyvä liike, että laittaa ton Knightin tuohon. Kyllä, nyt se ainakin varmasti tähtää sitten siihen, ellei sitten muskit tullut väliin just sopivasti. Kyllä, ja aiemmin Veduhio olisi pitänyt just pelata tällä tavalla, yksi muski Golemin taakse, eikä kahta. Mutta katsotaan, mihin tämä riittää. Tesla on ihan superhyvä puolustus Golemia vastaan, ja oikeastaan kaikkia muitakin tankkeja, mutta nyt Battleram on menossa tornille ja se connectaa. Ja nyt joutuu pelaamaan aika hätäisen Teslan tonne, ja nyt on pelattu sillalta Golemi, joka kyllä, tarkoittaa kyllä, sitä, että damagea aika varmasti saadaan jonkun verran tuonne torniin. Ja tämä matchup on aika vahvasti kyllä Veduhin puolella tässä näin, koska on paljon vahvaa tankkia, ja sitten taas X-Bow ei kuitenkaan kovin hyvä counter tuolle Golemille ole. Se on. Niin tässä matchup on pikkasen Veduhin puolella, ja ottaa sitä ilon irti kyllä itse, että kyllä ei ole hirveästi lämää saatu tuonne Veduhin torneihin. Ja nyt yhden golemaatin dead damage taitaa laittaa viimeisen naulan tähän arkkuun, ja kyllä Vedu ottaa tästä voiton. Helppoa kuin heinän teko niin sanotusti. Se oli ennen lisäaikaa tosi tiukka matsi, mutta tossa nähtiin, että kun toi dekki, toi NS Jaojao-dekki pääsee pyörimään tolla tavalla ja siellä on just oikeat counterit oikeaan aikaan, niin se on tosi vaikea pysäyttää. Ja nyt Emilia vastaa Gribbles. Joo, vanha kunnon lavahan pelaaja vastaa Gribblesin turnauskaveri. Ja Chi-Chi-klaanissa on Emilia. Kyllä, ja nyt aika mielenkiintoisen näköinen dekki on Gribblesillä käytössä tällä hetkellä. Ja Emilia taitaa pelaa, jos se on ihan väärässä, 9 tai 8 minionin dekkiä. Okei, ei ole se, vaan siellä on Inferno Dragon, jota on näkynyt aika useissa laavahan dekissä nyt viime aikoina. Ja sieltä hyvin puolustusjoukot alta pois, takata visu lähti sieltä ja nyt pääsee laavahan sitten vapaasti torniin konnektaamaan.
saa pupsilla pikkasen lämää sinne sisään. Wizardi targettaisi kyllä just sopivasti helta pois noin. Ja Inferno Dragon just hyvin tähtäisi tuohon Wizardiin ja se pääsee sulattamaan tornia. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä torni on melkein jo tällä otettu. Ja sinne jää 223. Ja tosi hyvä ensimmäinen hyökkäys Emilialta. Tai oliko se ensimmäinen? Taisi olla joo. Ja aina kun itse spekkaan, että Lavahound pelaa, niin tulee semmoinen fiilis, että mäkin haluan pelata Lavahoundit, mutta mä opettelen tämän homman, mä menen kotiin, mä koitan pari kertaa, tuten, että tämä ei ole mua varten tämä homma. On erittäin vaikeasti pelattava Lavahound-dekki. Joo, se on, jos ei sitä hirveästi ole pelannut, se on, mutta se on ihan samalla tavalla kuin kaikki beatdownit, että sen kerran kun oppii, niin sitä ei ihan helposti unohda. Ja meidän vanha klaanilainen Mara, hän oli toisena Stockman Cupissa pelkällä Lavahound-dekillä alkukarsinnoista asti. Eli Mara tässä todisti, että Lavahound toimii. Ja nyt on, pääsikö toi, mikäs toi nyt on, Giant Skeleton? Kyllä pääs. Ja tilanne aika tasan. Joo. Molemmilla tornit otettu. Ehkä Emilialta ihan pieni virhe lähtee tonne puolelle, mutta nyt laitetaan balluun perään ja katsotaan mihin se riittää. Ainakin sieltä lähtee toi furronsa hyvin alas keskeltä. Joo, se oli aika kallis trade silti Emilialle. No nyt päästiin, kun Kingstowerin saatiin hyvin se tuohon melkein puoleen väliin asti, niin nyt on vaihtoehto, jos lähtee jatkopelin suhteen. Mut lähtee uskeen, oikealta. Kyllä, niin kuin yleensä Lavahound pelat lähtee. Se on parempi mennä tankkia kohti kuin poispäin tankista, koska jos saa hirveän puskun tehtyä tässä Gribbles, niin se on vaikea pysäyttää sitten myöhemmin enää. Ja nyt oli hyvä toi Tombstone Placement, koska nyt Poison ei pääse yltämään siihen. Ja hyvin puolusti tässä tämän hyökkäyksen. Ja nyt on pelattu Minion Horde, ehti Wizard kääntymään, just oli kääntymässä. Ja nyt taitaa Emilia tehdä aika paljon damagea, mutta uusi Wizard on pelattu. Mutta sieltä on tulossa uusi balluuni myös, varmaan tällä ajo takaa sitä, että saa ton pelkästään ton furnasen pois tosta. Ja sit saa varmaan vielä dead damage tonne, vai saako jopa hitin? Saa hitin. Ja tämä matsi näyttää siltä, että Emilia kyllä hoitaa tämän. Jos en ihan väärässä ole, kyllä Fireball. Hyvin pelasi, toi oli aika yllätyksen tuli toi pallo tuossa lopussa, mutta hyvin näytti toimiva. Joo, kyllä Emilia on tarkka Lavahound-pelaaja, pelaa korkealla pokaalilla, niin kyllä se tietää, että mitä pitää tässä tehdä. Hänellä pokaalit on käynyt aika korkealla, 5500 on tosi korkeat pokaalit. Ja level 4 Lavahound, eli ei todellakaan mikään turha pelaaja. Ei todellakaan, ja nyt on ostoskeskus vitosena. Lähdetään katsomaan, miten ostoskeskus pelailee. Ostoskeskus, tää on ihan uusi mulle. Clown-syndromesta. Ja siellä on Pekka pelattu pöytää Nightwitchin takanapäin ja Giant Skeleton puolustamassa. Ja Mafia Romano, onko kuullut tosta klaanista? No en ole kyllä kuullut, ihan uusi klaani meikäläiset tämäkin, että ei ole tuttujen klaanien listalla niin sanotusti, ei myöskään Clown-syndrome. Ja Abo 123, hyvä johtoasema tällä hetkellä. Ostoskeskus ei oikein päässyt kumpaakaan torni tekemään paljon damagea, paitsi tuohon oikealle 200 hipaa. Tai no melkein 500 itse asiassa. Tai no just itse asiassa niin 500 damagea. Ja siellä on Exe, jota pidetään Lavahoundin counterin, mutta tosi moni ihminen koitti Stockman Cupissakin pysäyttää Maraa Lavahoundilla, mutta siitä ei oikein tullut mitään, koska tokaksi asti pääsi. Onko meillä chattia jossain? Meillä chatti on näkyvissä kyllä. Otetaan se tältä meille esille striimin puolella. Eli tämä striimataan livenä tuonne Twitchin sekä YouTuben puolelle. Näemme chatin täältä myöskin reaaliaikaisesti. Ja täällähän on ihmiset katselemassa myös verkossa meidän lähetystä. Tervetuloa myös kaikille paikallaolijoille sekä verkossa katsojille. Olette tullut seuraamaan AVT-turnausta. Martti Majamäki, juuri puhuimme sinusta, kuinka hyvin pelasit Stockman Cupissa. Ja nyt on tilanne aika lailla kääntynyt. Ehtiikö ostoskeskus vielä ottaa tuon torniin? Jos ehtii, niin varmasti tulee tasainen loppumatsi. Arrovit lentäjä, kyllä. Lisäajalle mennään tässä. Kyllä, sieltä pelattiin tosiaan Giant Skeletonin oikealle puolelle ja Pekka siihen hyväksi counteriksi vastaa sitten. Ja molemmat on 3-levosia, eli ei ole turnaan standardeilla. Ei ole vielä. Ehkä vähän alakanttiin on kortit. On, ja nyt on Pekka käytetty, joten on tosi mielenkiintoista nähdä, millä noi elite-barbarit puolustaa. Siellä on tietenkin Skeleton Army, siellä on paljon countereita tohon, mutta hyvät säpit sun muut. Ja nyt näyttää tosi pahalta ostoskeskuksen kannalta. Mut hyvin näyttää puolustavan tässä kuitenkin. Sinne lyödään tosi monta puolustavaa korttia. Ja saattaa olla, että tää matsi menee jopa tasapeliksi, ellei sitten jompikumpi tee tässä virhettä. Joo, kyllä, ja sieltä pelattiin kulmaa tuonne Pekka. Tosiaan tuo Infidragon tuolla on aika paha counteri silleen, että saa nähdä, pääseekö tästä
lävitte tulemaan. Ja mitä tässä katsoin ostoskeskuksenkin dekkiin, niin siellä ei ole oikeastaan yhtään mitään suora counteria tolle Inferno Dragonille. Siellä ei ole Zappia, siellä ei ole Electrovisardia. Siellä ei ole mitään niinku hard counteri. Niin, hard counteri, ja siellä ei ole mitään niinku mikä pysäyttäisi ton lasersäteen, vaan niin, ja nyt kävi ikävästi Skeleton Armille, siellä oli vielä Exe takana, ja Exe napsii kaiken, mitä ostoskeskus tässä laittaa. Se on napsinut nyt Skeleton Armin, se on napsinut Goblin Gangin varmaan 4 kertaa, ja nyt on sen verran hyvän näköinen pusku tulossa, mut hyvä Fireball. Ainut mihin ei tossa osunut oli toi Lumberjack, kyllä. Välillä menee nämä kortit sekaisin, kun ei ole hirveästi selastanut viime aikoina tai siellä reaktorissa viimeksi. Ja yes. Nyt on boksista lyöty... Ei, barbit sisään, sinne ei päässyt torille asti kiinni. Lumberjack hoitaa puolustukseen onnistuneesti sieltä, niin vastaan sinne Inferno Dragonin toiselle puolelle, ottaa alas ja pääsee tekemään vastahyökkäykseen. Nyt on ollut tapahtuma rikas matsi ainakin, jos ei muuta. Kyllä vaan, ja sieltä uusi Lumberi jo heti pelattiin keskellä tuonne pokettiin. Jos tässä olisin itse Abo, niin ehkä ihan takaa lähtisin tekemään Giant Skeleton puskua, mutta jokainen tyylillä en ole tätä dekkiä pelannut minuutti jäljellä. Abo ehkä ehtisi yhden sellaisen ison pusku vielä tekemään, hyvään kohtaan lyödään Pekka tässä vaiheessa. Ja sieltä elektrobarbit, kun e-barbit hyvin kontterattu täysin sieltä, niin ei päästä tekemään mitään. Ja Supercell, nyt pääsee Exe torniin kiinni. Supercell, jos te kuuntelette, niin kipauttaen korttiehdotus, elektrobarbarit. Joo, jos käytätte, niin rojaltit tulee mulle sitten. Ja sieltä Inferno Dragoni ja Lumberjack, ja sieltä tulee Giant Skeleton keskelle kenttää. Ei päässyt ihan suoraan tuonne torille, mutta lähtee kyllä talsimaan varmaan jonnekin päin. Ei päässyt torille asti ainakaan tällä saumaan. Ja nyt jos tämä päättyy tasuriin, niin ihmettelen kyllä, koska tässä on niin vähän damagea kummassakin tornissa, mutta nyt näyttää kyllä siltä, että tämä matsi päättyy tasan. Eli sitten boksista just tuu jotain ja taas niinku herran aikaa pistetään sinne oikealle menemään korttia. Ja ei onnistuta tässä, kumpikaan ei tässä onnistu ottaa tornia alas. Sieltä vielä lyödään Lumberjack, mutta se on liian myöhäistä. Ja tasapeli näinkin pitkän matsin jälkeen. Uhu. Ja sitten vaihtuu meillä studiossa porukka. Elikkä sä voit... Elikkä tervetuloa paikalle. Olemme saaneet Mr. Margot himself, herre. Terve. Mikäs täällä on meno? Täällä on Marafane ja Ryder. Nice. Tuttuja nimiä. Hörmä milloin comeback, en tiedä. Okei, otetaanko... Kenen matsi otetaan? Otetaanko vaikka... Kriblesin peli. Aki yllättävästi yhentänä toista. Oletin, että Aki olisi ollut ihan kärkiporukassa täällä. Kuka otetaan? Vaikka... Sieltä vaikka kärjestä joku. No, vaikka... Me ei olla mä en tiedä, ketä me ei olla katsottu. Näitä kahteen. No otetaan Aki Jugen peli. Okei, Jugen peli otettu. Kibbis on lähtenyt kuvailemaan Jugesis GGstä ja KKs on vastassa synnytysosastosta. Mielenkiintoinen klaanin nimi. En ole kuullutkaan. Okei, täällä on Hoki Pekka vastaan, Pekka myös ja tommonen. Kyllä. Olisin sanonut graveyard-dekki, mutta ei löydy graveyardia. Mä sanoisin, että KKksella on tässä vähän off-meta-dekki verrattuna Jugen-dekkiin, mutta... Jos toi on meta nykyään, niin... Mulla ei ole grandeen mitään asiaa sitten. Mm. Se on Pekkaa löytyy tosi paljon, just löytyy Goblin Huttia. Ja nyt näyttää siltä, että Juge on ottamassa tästä matsista itselleen voiton, ellei sitten tällä hyökkäyksellä saa tehtyä jotain, koska siellä on Miner, siellä on Poison, eli siellä on 2 suoraa damagea. Hyvin sai kyllä Juge kyllä kaiken puolustettua. Ja nyt on Miner pelattu, lyö 2 kertaa ja pelkkä Poison riittää tässä vaiheessa, joten tämä matsi on tällä taputeltu, Juge ottaa voiton. Ja siirtyy joko ykköspaikalle tai sitten pitää kakkospaikka itsellään. Ellei sieltä ole joku tullut ottamaan itselle ihan hulluja pokaaleja. Noniin. Juge on päätynyt ykköseksi ja Vedu lähtee matsiin yrittämään sitten ohittaa. Onks tää muuten 1000 gemin turnaus? Paljon maksaa? 1000? Aika hyvä. 2000 gemin. Nice. Aika hullu, olisi pitänyt pelaa, olisi saanut 400 korttia. Täältä olisi ollut ilmaisia paikkoja vielä niin, porukalle. Niin. Ja tämä turnaus siis ei ole mikään vitsi. Tässä saa voittaa 400 korttia, joka on aika älyttömästi. Joo. Ja voitaisiin ottaa nyt Aerosonin matsi, koska sitä ei ole katsottu. Paljon 12 grandista saa korttia, tiedätkö? Voi tarkistaa itse. Tarkista, joo. Eli täällä on nyt tosiaan Aerosonilla Golem Tuplaprinssi vahva dekki vastaan Ginnus Parki. Periaatteessa matchuppi, mitä mä nyt sanoisin, aika tasainen, ehkä.
Siellä toki toi Sparki vastaa Golem, että se on aina hyvä. Mut noi tuplaprinssit niin, kyllä. Se on. Saa Ginut ja kaiken alas tuolla. Tässä on tosi tosi monta tällaista jatkoaikamatsia nyt ollut. Kuka ei oikein. Kaikki matsit, mitä me ollaan katsottu, se ei ollut sellainen niinku ihan superhallikku sille helppo matsi kellekään. Hieno turnaus on ollut tähän mennessä. Se meinaa, että kova tasoisia pelaajia täällä messissä. Kyllä. Siellä on nyt... Mites mä näen sen? Tässä on 11, niin on 860. Tonni varmaan. Joo, se on varmaan tonni. Ja elikkä, 20k kultaa. Niinku melkein puolet saa tästä, mitä saa. Elikkä jostain eli kahdeksasta niinku, voitosta. Joo, about 8 voiton grande. Ja Sepalus, se mitäs tässä? Hyvä. Mitäs itse? Hoi ukot, hoi kasino hack CR. Rider sanoo 12 grandesta saa 1100. No joo, joo niin. Se voi olla. Se on itse asiassa joo, 110 kai 12 klassikista. Mä osaan sanoa yhtään kummin päin tää matsi menee, koska tää on niin tasainen. Mä veikkaan, että Eerots voittaa. Eiku Eerots on, jos se saa hyvän puskun tosta. Hmm. Nyt tulas toki Lumberjack ja jos se Rage pääsee valloilleen, niin se joo, on aika paha ja nyt on menossa, mutta sinne Nightwitch ja ei pääse Sparki tosta hittaamaan tornille ja nyt näyttää kovalta. Mutta hyvin Giantti väliin. Giant on hyvä puolustus. On todella. Samoin toi Golemi. Tosi usein näkee, että porukka puolustaa Golemille sellaisia ihan jäätäviä puskuja. Ja kaikki puskuja. Saatiin siellä alla ja nyt on taas uuteen vastahyökkäykseen. Kyllä. Ei kyllä saa hirveästi mitään, että taas pitää puolustaa. Tää on tällaista kivipaperisakset hommaa nyt tää matsi. Se meta on mun mielestä ehkä vähän tullut takas. Silloin kun oli Britke Spam, niin joka matsi tuntui kivipaperisakset matsilta. Ja nyt mun mielestä se on tullut vähän takas, kun niin paljon näkee Pekkaa nytte, niin kaikilla oikeastaan Pekka, niin se on aina, jos molemmilla on Pekka, niin se on ihan kivipaperisakset, kumpi se voittaa. Ja nyt oli Value Sparki, se hittasi tohon Dark Princeen ja se hittasi tohon Golemiin ja tämä on oikeasti ihan mahdoton sana, kumpi voittaa tämän pelin. Mut nyt näyttää Green Hunterilta tulevan aika hyvän näköinen hyökkäys, mut ehtiikö sinne sitten nyt jotain puolustumaan? Kyllä. Hyvä tornado viime hetkellä ja 1-3-7 tornissa jäljellä. Se olisi yksi säppi ja yksi logi, niin Green Hunter ottaa tästä voiton. Se oli toi Gino hitti, ja muuten kääntyykö Baby Dragon, ehtiikö hittaa? Kerran ehtii hittaa, mut nyt näyttää kyllä siltä, jos tätä ei saa Green Hunter puolustettua, niin voitto. Tai siis jos saa tän puolustettua, niin voitto on hänellä. Ja nyt tarvitaan, ei logi riitä muuten, riittääkö? Riittää se riittää. Mä en tiedä yhtään paljon tournament standard logi tekee. Se tekee 86 muistaakseni. Oh, joo. Tai no en, kyllä se tekee enemmän 81. Mikä on salasana? Salasanan saa pelkästään, jos tulee tänne, niin sit voi kysyä multa pessusieneltä tai keneltä vaan meistä. Jep. Meidän top 3 näyttää aika mielenkiintoiselta. Juke pitää edelleen ykköspaikkaa, Master 2 ostoskeskus 3. Tuommoisesta ostoskeskuksesta mä en ole kuullutkaan ikinä. En mäkään, me katsottiin just se matsi. Hyvin pelas ja Aki on noussut varmaan... Oliko 10 about noussut tänne vitospaikalle? Mennään katsoa Aki-matsi tähän väliin. Mennään ihmeessä. Ja pelaako Aki edelleen? Ja taas, taisi olla Aki vastaan Vedu ja aiemmin. En ole ihan varma, mutta Aki vastaan joku AR eSportsin kaveri oli. Ja silloin molemmat pelasivat samaa dekkiä. Nyt Aki on vaihtanut tähän supernopea sykle X-Bow-dekkiin. Rasittava dekki, todella. On kyllä. Mutta hyvin saiko just Golemin tuohon eteen, että jos se olisi tullut sekunnin siihen myöhässä, niin olisi päässyt. Vedulla näyttäisi olevan jonkinlainen counter-dekki tähän sen takia. Tai no, peli olisi loppunut, jos ei olisi ehtinyt toi Golemi tuohon noin, niin X-Bow olisi... Se on vähän vaikea sanoa, kummalla tässä on counter, koska tuolla on kuitenkin Tesla, mutta sitten kuitenkin toisella on toi Golemi puolustamaan tai no blokkaamaan toi X-Bow damage tonne. Kyllä mä sanoisin, että tämä on pikkasen ehkä Veduhin puolelta. Tämä joo, saattaa olla. Siellä on kaksi ja siellä on muskit vielä. Joo, nyt tää oli tää NS-jaa. Nyt on toi ja hyvä fireballi, value kyllä. Ja näyttää kyllä pahasti siltä, että Aki ottaa tästä voiton, jos ei Vedu pääse nyt nopeasti jotain. Nyt tuli Golemi eteen, mutta toi muski menee. Ei mennyt, se jäi jotain siihen lagailemaan. Jos tällä hyökkäyksellä hyvän nyt, ei nyt Aki saa tehtyä ja nyt on ihan väärässä paikassa Tesla. Ja nyt tulee... Oi. Ja siellä on uudet muskit kädessä jo, ja nyt on Golemi tornilla. Ja nyt on näyttää... tosi vaikea sanoa, miten tässä käy. Ja nyt näyttää siltä, että Bedu voittaa tämän matsin, mutta sieltä tulee Fireball vielä. Saadaanko millään tehtyä enää Vaikka se saisi, niin käytännössä Bedu pääsee trikronaamaan, koska... Ja Beduhilta ihan uskomaton comebacki tähän väliin. Siis nyt oli kyllä nättiä pelaamista. Toi viimeinen pusku, se oli kaikki siitä kiinni, meneekö se muski siihen eteen vai ei. Ja se ei mennyt, ja nyt oli ihan pikkusen huono... Toi Tesla placementti oli tossa Akilla. Mutta mitä tossa olisi nyt voinut tehdä? Jep. Ehkä jos se Tesla olisi mennyt oikeaan paikkaan, niin se olisi voinut olla eri tilanne. Ja se olisi mennyt siihen eteen. Jep.
Tuossa oli monta asiaa, mitkä olisi voinut mennä toisin, mutta ei mennyt, ja hyvin pelattu oli kyllä Veruhilta toi viimeinen pusko. Ei tainnut olla kummassakaan tornissa melkein yhtään damagea tehtynä tota ennen. Haluatko sä mennä peliin, jos mä spektaan sua? Okay. Mennään yrittämään. Okay. Elikkä otetaan haukka tähän spekkiin, mä en tiedä, onko sä tänään spektattu jo. Ei, mä en ole pelannut tänään. Okei, miten sä menet pelaamaan? Kerro kaikille nyt. Sitten ne tulee snaippaa. Mä menin grande. Noni. Naraldekin. Ei se haittaa. Haittaapas. Onko sä 11-0 tilanteessa? 11-1. No, pakko vähän sun pelata siinä. Kenet mä otetaan täältä sillä aikaa spekkiin? Haukka ei varmaan paljon selostella. Otetaanko täältä Muko? En tiedä, ootteko te spektannut jo. Täällä on MC PvP vastaan Muko. Ja pumppuja kummallakin. Tota noin MC PvP. Mitä mä tosta dekistä sanoisin? Vähän vaikea sanoa vielä. Muskidekki, okei. Ja se riippuu ihan nyt, mikä dekki mukalla on, että Poison löytyy sieltä, nyt on value, pääsi kaksi muskia ja pumppu ja torni. Siellä on Ginu muskit, okei. Tota noin, nyt Mukon pitää puolustaa tää hyvin ja kyllä se näyttää siltä, että toi Ginu kaatuu tosta noin kahden skelen avulla. Nyt meni kyllä Ice Spirit ihan väärään paikkaan, mutta Poison tulee sieltä kyllä finishaamaan, mutta silti MCPVP sai tosta ihan hitsin hyvää valuetta tohon tornille ja melkein puolet meni siitä jo alas. Elikkä hyvin pelas noilla musketeillaan sen. Mut sieltä tulee toista pumppua ja nyt on kaksi pumppua vastaan nolla. Nyt on taas ihan Mukon puolella toi eliksiiri, vaikkakin MCPVP:llä on täydet kohta. Ja sieltä tulee oma pumppu. Nyt on pumppu ja pumppu. Nyt on peli tasoitettu. Okei, se on Houndidekki, en olisi kyllä arvannut heti. Kato, Hepokattikin on saapunut striimin paikalle. Hebo! Ja CC Finlandin joku porukka. Tää näyttää siltä, että mä sain 12, niin mä voin näyttää tohon se chest opening 12 voiton. Nice. Onks tää sun account? Ei. Okay. Mut mä voin näyttää sillä avaa nopeasti. Joo. Mut siellä on hei, muskitornissa saa kolme hittiä. MCPVP:llä johtoasemassa sai tosi hyvin ton Houndin puolustettua. Nyt siellä on kyllä pupsit vielä tekemässä, mut sieltä tulee toinen pumppu jo. Tää pumppailu on kyllä se avain näihin peleihin nykyään. Kyllä. Ennen mä muistan, kun ei kukaan oikein käyttänyt pumppua. Silloin joskus ihan vuosi sitten. Sieltä tulee nyt uutta ginua, uudet muskit. Toi on hyvä toi, kun se käyttää poisonin noihin. We are the champions. Tossa ei oo edes facecamia. Totta. Mä mietin vähän, että miten sä ajattelit niinku. Mä näyttelen täällä kameralle mun chestei, mutta mitä ei tapahdu. No joo, keskitytään nyt tähän turnaukseen itsessään, sit voidaan katsoa toi myöhemmin. Niin mä olin sanomassa, että on tosi hyvä, kun sä voit laittaa kaksi muskia tohon noin, sitten muka poisona, niin sit sulla ihan vapaa minion hordella puolustaa se Houndi, varsinkin kun, ei kun siis MCPVP. Hoida sä tämän välin selostus loppuun, koska mä oon ihan pihalla. Niin mäkin. hyvä haukka tykitä. Okei, mutta tykitä. Kyllä. Muka otti voiton, vaikka jostain syystä mä en huomannut missä vaiheessa se sinne tornille pääsi, mutta pääsi kuitenkin ja se meinaa, että Muka pääsee nyt ihan tänne sijoille numero 13. Kerrit mut otan seuraavaksi pekkiin. Joku jotain, jolla on otettu. Meikö sä nyt sinne peliin? Ai, totta. Sekin kannattaisi varmaan tehdä. Elikäs, mennään matsiin. Mut pääseekö mä, voiko mä mennä matsiin ilman, että mä avaan tätä? Eikö tuolla sitä? Et voi. Rip. No sun on vähän pakko avata. Kipauttaja, jos kuulet meitä, tule auttamaan, niin tarvitsemme facecamia tänne. No facecamia saisi tosta noin varmaan. No laitapa hetkeksi. No testataanko? Testataan. Noniin. Joo, noniin. Nyt on saatu facecam, Pekka paita päällä tietenkin. Nyt katsotaan mitä täällä chestistä oikein tulee. 12 voito, grande arkku, 22k kultaa, zappiesseja. Aika sähköisellä tavalla, pitäisikö sanoa, alkanut tää chest opening. Kannoneita, eli kultaa, minipekkoja. Onko sulla kanona maksella? Ai mikä? Kannon. Niin. Joo. Miks? Mulla on kaikki nämä kommonit maksi. Kaikki? Joo, silleen max-kortteja, mutta mä oon kehittänyt. Niin. Max-kultaa lisää. Goblin hutteja, joka itse asiassa aika hieno, koska se on aika meta nytten. Wizardeja, joilla mä en tee yhtään mitään. 35 tombstonea. 500 testa. Mitä?
Meneekö käyttää? Ei mene. Ja legenda saatiin, jes. Ja 11 poisoni, jes. Ihan just level 7. Ja mikä legenda sieltä tulee? Miner, please. Princess. Ei paha, ei paha. Koht nelosella. Ei nice. Huono ollenkaan. Kaksi nelosen princessi. Sitten voi alkaa jyyrää beitti. Eli tässä voit vielä näyttää nopea. Voin, joo. Ihan hyvä. Uh-huh. Ihan hyvä chest oli tässä kokonaisuudessaan. Ei yhtään huono. Noi poisonit oli kortteja. Jep. Noi poisonit oli tosi tervetulleita. Jep. Mitä se on? Lämpi. Yes. No niin. Ja kenen matsi me nyt otettais? Täällä on ostoskeskus. Hertsikon sun matsi. Miten me koko ajan niinku unohdan toi? Joo. En nukkunut hyvin viime vuonna, kuten varmaan. Sulle on kysymys, millä pakalla pelasit Granden? Pelasin Granden itse asiassa kaikki muut matsit, paitsi tuon viimeisen matsin pelasin sillä samalla dekillä, millä Aki ja nää nyt tykittää. Eli katsoppa tosta Aki profiili nopeasti. Onko se se Grey? Se on vaihtunut. Se on tää, no laita facecam nopea. Tän näköisellä dekillä. Toi Greyward, kun puhuttiin, joo. Kyllä. Se on erittäin hyvä dekki, mutta nyt en sillä pelaa. Eli mä siellä 21. 21 ja nyt Haukka lähtee tavoittelemaan sijaa 15 tai jotain tästä. Eli TPV varhaiseläkkeestä vastassa. Elikkä ilmeisesti oliks se nyt muskidekki. Annan vähän neuvoa sulle tässä näin, mitä ei saisi tehdä. Ei taida olla muskia, jos Tombstone on eka kortti. No sit se on se Houndi, se on se toinen vaihtoehto. Okei, mä veikkaan, että toi on Houndi. Tää on Houndi. Ja Haukka pelaa ilmeisesti, no mä en sano mitään nyt vielä. Mulla on aika surkea dekki kyllä Houndiin vastaan, että ihan hyvin voi. Näyttää logbaitiltä, tai että EPV uskoo sitä, koska Baby Dragon. Sitä se ei oo, vai onko? On. Aha. No, mä katsoin, että miksi sulla on siellä sitten... No. Tää on vähän tällainen erilainen beitti. Joo. Juu, elikkä siellä on tota noin Inferno Dragon Houndissa kiinni ja hyvä tornado, saatiin noin pupsit tohon kasaan ja prinsessa ottamaan kaiken alas, ja Baby Dragon pääsee kyllä muutaman kerran hittaamaan torniin, mutta ihan hyvin Haukka puolusti, ja nyt sieltä tulee jo uutta barrelia. Ei, se ei mennyt yli. Rip. Mikä ei mennyt yli? Siis toi Inferno Dragon ei ehtinyt tankkaa niinku torni. Jaa, niin. No se olisi ollutkin hieno, mutta ei se kyllä hirveästi silti olisi tehnyt, koska sieltä tuli hyvä Goblin Gangin puolustamaan. Sieltä tulee nyt Dark Prince ottamaan Goblin Gangin risat alas. Ja nyt löytyykö jotain tuohon Inferno Dragonin joku säppi, niin olisi... pääsi silti Dark Prince hittaamaan. Ja Princess tekee pitkää päivätyötä. Tekee. Nyt on kummallakin leinillä Dragoni, mutta kriittisempi on toi Inferno Dragoni, ja kummatkin saa Haukka sieltä alas. Professionalisti kun pelaa. Siitä en tiedä. Siellä on Spear Goblinit tekemässä hyvää ilmasta lämää. Nyt on TPV:llä full eliksiirit. Tää on muuten hyvä Haukka sulle, kun sä näet tosta TPV-eliksiirit. Mä en katso, mä lupaan. Niin. Mä koko ajan silmät siellä eliksiirissä. Just. Kertaakaan vilkata. Sieltä tulee Goblin Gangi, nyt löytyykö jotain. Dark Prince löytyy, ja nyt pitäis Houndia alkaa Toivottavasti puolustamaan. Toivottavasti tälleen valluun, koska sit mä oon aika lirissä. Tai voin olla. Nohan sulla toi Tornado. No niin. Ja prinsessa. Okei, siellä on nyt hyvä Inferno Dragon taas. Se on kyllä kova kortti nykyään. Sekin mä muistin, kun kukaan ei käyttänyt sitä. Se oli, ja sieltä misplay sattu Tornado ja Baby Dragon ottaa prinsessan alas siitä vielä. Tämä ei ollut tarkoitus. Nyt, ja pääsi vielä tornillakin. Nyt oli kyllä value Baby Dragon. Ja poisoni, mikä ennakko poisoni. Goblinit pääsi 3 kertaa hittaamaan, tai ainakin jonkun verran. Ja siellä on uusi Inferno Dragon ja tupla Inferno Dragon Houndissa kiinni. Ja Houndi ei pääse edes kertaakaan hittaamaan. Ja nyt sieltä tulee se balloon, mistä Haukka tässä... pelkäs jo, tai mitä pelkäs, mutta Tornado kyllä ottaa. Ei näin. Ottaa, vai ottaako? Ei. Viimeisellä hetkellä pääsi toi Dark Prince tuohon väliin ja melkein pääsi balloonkin hittaamaan, mutta ei päässyt. Ja sen johdosta Haukka on vielä pelissä mukana ja sieltä tulee jo uutta Goblin Barrelia. Ja ennakko Poison tekee hyvää elämää ja Goblinit pääsi tekemään ja sieltä vielä Goblinit pääsi hittaamaan. Näyttää siltä, että Haukka ottaa tästä ainakin yhdellä Poisonilla sitten voiton, jos... ton balluunin saa nyt jotenkin puolustettua. Sinun aina mä jättäisin ton Goblin Gangin tuolta ihan rauhaa vaan, ja sieltä tulee nyt viimeinen toi toi Goblin Barrel ottamaan pelin tai voiton, ja Haukka otti voiton tästä
Mä ihme pelaan kyllä. Enempää kyllä. Ihme oli kyllä. Sellaista säätöä toikin matsi. Nyt riittää. Hyvin pelasit. Kiitos. Okei, okay, ketäs me otetaan seuraavaksi? Otetaanko me? Haluatko Kibo tulla nyt? Arppu muistuu. Joo. Jos haluat. Jaaks mä? Joo, okay, joo. Meikä poika haluaa tiedä. Ja meillä on itse vanha Jyyrä Arppo täällä. Jahas, jahas. Tai nuori Jyyrä, mutta näinpä. Kyllä, kyllä. Pitkästä aikaa vähän täällä tsekkailen, mikä meininki. Rojalen parissa vieläkin. Joo, kyllähän sitä tulee pelattua edelleen. Vähän nämä striimihommat silloin jäi kokonaan ja näillä näkymin niin ei varsinaista paluuta ole tulossakaan. Ehkä näissä live-tapahtumissahan silloin tällöin tulee pyörähettyä. No, on sekin jotakin. Okei, ketäs me otetaan spekkiin täältä seuraavaksi? Ketähän me vaikka valita sieltä jonkun. Katsotaanhan tota noin. Otetaan tuolta vaikka Muko. Hepokahti kommentoi, Margot puhuu haukka Chi-Chihin. Onko sulla jotain lisättävää? Mitä ei? No, en mä tiedä. Mua tarvitaan aarassa. Sua ei tarvita missään. Ei tarvitakaan. Ehkä jonain päivänä. Jaha, sieltä Muko vanha Jyyrä vanhaiseläkkeellä jo. Varhaiseläkkeellä siellä. Sieltä lähtee totana, niin Houndia takaa. Houndi on ihan mukava kortti. Houndi vastaa X-Bovi. Tää on kyllä periaatteessa ehkä Bovin puolella tämä matchup, mutta Mukalla löytyy balluuni tuolta, niin sillä saa kyllä Bovin aika nopeasti alas. Joo, se on tosiaan, jos siellä balluuni on, niin se on kyllä, ja sieltähän se tulee. Se saa ihan hyvin. Ja hyvin ei sen. Käänny Tesla, nyt oli huono Tesla Vanondalta ja pääsi. Sinne joutui vielä fireballinkin hukkaamaan. Ja pääsi balluun tornille ja Houndi tänkkää, sinne meni torni. Se on torni, kyllä. Ainakin melkein. Hyvin lähellä. Kyllä, tosi value oli Mukon hyökkäys tuossa noin. Joo, sinne ei tarvi enää oikeastaan muuta kuin puolustaa ja pari kertaa fireballin nakkaa kenttään, niin se on sitten siinä. Jep. Katsotaan, miten Banonda ajatteli lähteä tästä, vai ajatteliko ollenkaan. Se on se balloon paha kyllä tuota Bovia vastaan. Joo, siinä saa tota Bovi saa kuitenkin noin skeleillä tossa pikkasen aikaa niin. Kulutettu aika sen jälkeen balloni kiinni, niin jep. Vaikea saada tuolta torniin alas. Todella. Siellä on vielä toi Tombstone ja Gartsit, niin niillä saa hyvin distrakättyä sen hetkeksi. Ja sieltä tulee hyvä fireballi, saatiin torniin samalla se toinen tarvittava fireballi. Ja vielä, Tesla tippu sinne. Vielä puskee muuten tonne tornille. Ja nyt näyttää aika vahvalta puskulta siellä Treegroundissakin. Varonda joutuu puolustamaan sitä ja sillä aikaa Muko kerää tuolla resursseja jo uuteen hyökkäykseen. Juu. Kyllä, ja sieltä lähtee jo Muko servailemaan toista puolta. Eiku Vanonahan on siinä. Katos nyt. Sieltä hirmupusku ja Pandone on käytännössä luovuttanut. Käytännössä puolustaa vaan, ettei mene toista tornia. Krää. Sekunti olisi ollut, niin olisi mennyt toinen torni vielä. Juuri näin. Elikkä hyvin pelas kummatkin, mutta Muko otti tästä nyt voiton. Arppo Jee. Servaa chatissa. Ainahan meikä servaa. Katsotaan, sieltä lähti nyt Master Vedu-peli vissikin käyntiin, vois käydä kattelemaan. Ihan, ei se oli Muko. Ja Masteri, äsken katsottu toi Mukon matsi, niin ei viitti saman tien putkea katsoa. Otetaan vaikka Juge sieltä. Ottaa Juge ja Green Hunter taas kerran vastassa. Minun lempparipelaaja, Sparky. Sparky joo, on kyseenalainen kortti. Joskus se on hyvä ja joskus se ei ole ollenkaan hyvä. Ja noin säppiissit on kyllä aika hyvä Sparkia vastaan. On. Eikö se niin ole, että jos kortti tekee eniten damagea, niin se on paras kortti? No. Niin. Eikö se ole niin, että dekissä, että mitä enemmän legendaria se on, niin sitä paremmin. Näinkin se menee. No 36 HP tänä Green Hunterin tornille ja Itäkeskus romahtaa kohta puoliin. Itäkeskus romahtaa, sekin on vähän kyseenalainen sanamuoto, mutta sieltä otti voiton kuitenkin, Juge. Kyllä, Juge Cheechistä. Cheechi, se on mielenkiintoinen klaani, ootko kuullut siitä koskaan? Sattuu nyt olemaan itse asiassa mun
mäkin olen siellä nyt tällä hetkellä. Joo, joo, voisi itsekin kyllä joskus käydä katselemaan, minkälainen meininki siellä on. Kuulemma ihan hyvää niin, porukkaa. Niin, silleen. Mutta tätä äsken katsottiin Itäkeskusta, niin otetaan sitten Ostoskeskusta. Mikä keskus seuraavaksi sitten? Joo, eli siellä on Pekka. Vastaanottokeskus on sitten seuraava. Miks mä... Joo. Siellä on Pekka ja toi Hogi vastaan toinen Pekka. Itse asiassa tääkin on ollut tää matchup, tai siis nämä pelaajat pelaamassa jo vastakkain. Ja mielenkiintoinen Skeleton Army sieltä. Siellä on tosi tasasta, nyt me pelataan overtimea minuuttia 30 sekuntia jäljellä. Siellä on tota noin periaatteessa tota noin nyt vaikea sanoa kummalle tää menee, mutta Ostoskeskus näyttää kyllä ainakin, että johtoa löytyy vähän. Joo, se on pikkasen johdossa, mutta toisaalta peli on kestänyt sen verran pitkään jo, niin, että voi olla, että kyllä Koukoskin hyvin pelaa siinä. Enää tekee damakea, että toi Pekka on kyllä semmonen, että se puolustaa melko monet hyökkäykset pois. Jep. Ostarilla ei oo tossa sitä Hogia, niin kuin Koukoksella, niin se ei voi semmoista nopeita puskua käyttää. Ja käytännössä, kun sillä on vaan yksi hyökkäämiskortti, käytännössä toi Pekka, niin Koukos voi aina varata sen oman Pekkansa sit siihen puolustamiseen ja Hogin hyökkäämiseen. Siinä mielessä sieltä lähtee taas uutta Hogia ja nyt on tosi vähissä toi Ostarin eliksiirit ja tohon kun olisi ollut joku sappi, niin olisi kyllä. Joo, toi on vähän hankala, tai mielenkiintoinen toi Kouksen pakka, kun siinä ei oikeastaan mitään pientä spelliä tukemaan toi Hogia. Mm. Joku Logi voisi olla hyvä tai joku. Niin, Logi tai Zappi yleensä löytyy. Niin. Tai edes Fireballi. Ja siellä on nyt hei Kingstower tosi vähäisillä hiteillä ja uutta Hogia ja nyt tuli vähän nyt mielenkiintoinen kyseenalainen Fireball. Yritetään päättää peliä, mutta samalla pitäisi puolustaa ja Hogi pääsi kaksi kertaa hittaamaan. Ja nyt jos saa jonkun uskon tuonne Kingstoweriin, että päättyy tasaan kuitenkin. Kyllä näyttää siltä. Pari Goblin hittiä Kingstoweriin, niin olisi ollut voitto, mutta niin ei. Yhden Fireballin päähän jää toi torni. Fireball plus Arrovit. Kyllä vaan. Pikkasen enemmän aikaa, niin olisi voinut siinä Ostoskeskus saada torni alas, mutta tällä kertaa kävi näin. Jep. Okei, ketäs me tähän seuraavaksi? Haluatko Skippis tulla takaisin striimiin? Mä voin väistää tästä, juu. Okei. Rypöttelemään. Yes. Joo, otetaanko tuolta vaikka... Hyvää päivää, Arppo. Päivää, päivää. Ja täällä on Vedu vastaan Aerozone. No. Joo. Ja tässä vaiheessa haluan muistuttaa kaikkia, että turnauksessa siis BM-mäys, niin ei ole... Ei ole kovin hyväksytty, että älkää BM-mätkö siellä, kun pelailette, niin kaikille on parempi mieli pelailla. Ja tosiaan täällä pelataan Beatdownin jälleen kerran Veduhin puolelta. Joo, Golemi on kyllä edelleen, se on tosi vahva kortti. Et samaten kuin tuossa Stockman Cupissakin näkyi, niin siellä voittanut pelaaja pelasi koko ajan Golemia pelkästään. Et se on kyllä hyvä kortti, kun sitä osaa pelata. Joo, kyllä. Ja täällä on tämä jaa-jaan tyyppinen pakka käytössä, eli rami suoraan vasemmalta lävittä sitten. Sitten nyt pääsi Golemikin halalle torniin mukavasti tonne ja saadaan hyvät lämät sinne sisään tuosta sitten Veduhin puolelta ja muskipöytä. Golem muskipöri kentässä. Joo, se on. Itse tykkään, nykyään pelaan aika paljon sitä koulutriimuskia. Se vaatii vähän tietty harjoittelu, mutta myöskin se, että aina kaikki pakkoja vastaan se ei oikein toimi, mutta yleensä jos on joku toinen tai vastassa on tankki, niin silloin se toimii ihan jees, koska nopeat pakat on kaikista vaikeimpia. Jep, ja sieltä tulee itse asiassa nyt hyvä prinse, joka tökkää tuohon ramiin, sitten ei pääse sitten enää eteenpäin, että kolmelle uuden prinse, samankaan musketori pääsi vihakkaamaan Aerozonin tornia matalaa tuolla toiseltakin puolelta, eli Aerozonin aika tiukka setti tulee olemaan tämä seuraava minuutti, mikä on tässä kulumassa. Ja Golemilla voidaan kyllä päästä vielä lävittäjästi sieltä tulemaan, että se on aina mahdollisuus. Kyllä vaan, mutta melkein olisi pakko hyökätä niin kuin kahta puolta tässä kohtaa, koska toi 167 HP:tä, mitä tuolla tornilla on, niin se tulee kyllä varmaan jossain kohtaa luhistumaan, niin olisi pakko kahta puolta hyökätä melkein sitten Aerozonin. Ja kyllä nyt näyttää siltä, että yhdelle puolelle pusketaan kaikki ja yritetään päästä tuosta varmaan väkisin läpi ja sitä 3 kruunua haetaan sieltä, niin
luultavastikin näillä näkymiin, ja katsotaan onnistuuko tässä nämä aikaa tosiaan 18 sekkaa kyllä tiukkaa tekee. Kova pusku, kova siellä on pusku. Kyllä semmoinen lumipallo tulos nyt, että lumi vyöryksästi yltää, ja kyllä toi menee tosta lävitteen ja kolme kruunua. No. Eli sieltä näinkin voi käydä, se toi sanoi. Näköjään aika tiukat tota kolme kruunua tuli otettu haltuun. Kovan comebackin kyllä teki sieltä Eerotsoni, eikä luovuttanut missään kohtaa. Ei missään kohtaa. Ja tosiaan ykkösenä Juke, kakkosena Master, kolmosena Aki, nelosena Green Hunter, vitosena Gripless. Ja saat valita itse, ketä haluat katsella sieltä otetaan seuraavaksi. Vaikka tuo Gripless muutaman kerran joissain turnauksissa hän teki vasta itse pelannut. Niin joo. Ihan hyvä pelaaja. Ja tosiaan Juken dekki on aika tuommoinen nyttäkynyt hirveästi kaikessa peleissä tota dekkiä. Siellä löytyy tuo Pekka ja Goblin Hutti ja Royal Ghostikin, toi vissi oli mun mielestä Dexopronkin joku tota dekki. Tää tota Jyken dekki tällä hetkellä. Gribble sitten niin kanssa sanoi tosta dekistä, että onko toi yleisessä pelauksessa ollut. Mitäpä tuumaat? Joo, aina välillä on noita erinäköisiä tota tuplaprinssivariaatioita näkynyt. Et kyllä en oo ihan varma, onko just tuota kyseistä nähnyt koskaan, mutta välillä noit näkyy. Et yleensä siinä on tuplaprinssit ja joku tankki edessä. Oli sitten Golemi tai sitten Giantti, niin kyllä, ihan toimivaa. Pekka pöytää. Hyvin kontteera tuossa kaiken, mitä Gribble sinne laittaa. Eli Gribble tuossa käytävällä äsken hihkasi, että ei ole tänään oikein pelit kulkenut hänellä. Aina vaan ei voi sujua. Se on vaan totta. Joskus menee pelit pieleen. No näin se on. Ja sitten välillä näissä turnauksissa, kun tulee et pysty yhtään aavistamaan, että mitä pakkaa vastustaja pelaa, niin välillä ei vaan niinku osu pakat ihan kohilleen. Se on elämä semmoista. Gripudekki näkee TV-rallissa aika usein. Okei, eli se on siis näin sanotusti tämmöinen tuplaprinssivariaatio, jota pelataan yleisesti maailmalla. Itse en ole tähän törmännyt hirveästi. Mä oon törmännyt kyllä kaiken maailman ginuvariaatioihin, mutta en tähän tuplaprinssivariaatioon törmännyt itse omilla pokaaleillani. Joo. Johtuneen siitä, että ne pokaalit on sen verran matalat, että siellä pelataan pelkkää eliten varbia, eikä mitään muuta. Ja Raken kanssa. Ja sieltä tuli hyvä poisoni tuohon tornille, että chipattaa sinne lämään sisään. Tässä vaiheessa niin toi Gripless on ottanut aika hyvän johtoaseman, ja tosin yliaikaa pelataan. Joo, saa nähdä sieltä, laittu näköjään Juke tuolta ihan takaa lähtemään tuohon Pekan. Niin. Koittaa varmaan kerätä nyt semmoisen kunnon puskun tuohon. Saa nähdä, kuinka mahtaa onnistua. Joo, ja sieltä toi lentohärveli hyvin nakuttelee tuolta takata. Ottaa alas sitten kaiken, mitä sieltä tulee. Ja lentävä musketti on pelissä ihan hyvä olla kyllä. Että itse tykkään tuosta kortista tosi paljon. Hyvä kortti kaiken puolin toi lentohärveli. Joo, se on kyllä, jos ei siihen ole jotain hyvää counteria. Toki toi Megamini on yleensä toimii siihen kivasti, mutta jos ei siihen kunnon counteria ole, niin se kyllä on tosi valo, että se tekee paljon kyllä damakee sieltä. Joo, ja sitten sieltä Gripless nyt ottanut vähän itsestä niskasta kiinni ja tuossa ottanut johtoaseman tässä matchissa. Ja hyvä poisu nyt sinne suoraan Goblin Huttiin ja samaan aikaan torniin. Ja nyt toi Kino tulee tuossa kyllä sulamaan aika nopeasti. Pitäisi olla just sinne tornin lämään näin. Minerillahan se onnistuu sieltä hyvin. Ja eiköhän tämä peliala ole aika taputeltu, että se on yhtä lyöntiin vaille ja Minerit käännettiin ympäri viime hetkellä, mutta se on chappi löytyy pakasta, niin se on täällä siinä. Se on siellä. Ja poisu, niin Gripless väkisin väänsi sen pelin sitten ratkaisuun ja kyllä ihan nappasi voiton. Tarkkaa pelaamista. Kyllä vaan. Ja siellä ykkösenä tuttu nimi Master, kakkosena Aki ja kolmosena Juke, nelosena Gripless, vitosena Green Hunter. Kyllä, aika samat miehet on siellä, samat pelurit on pyörinyt tuolla kärkipäässä. Aika pitkälti on samojen. Nyt se Muko kävi kanssa tuossa aika lähellä kärkkiä aiemmin ja samoin Vedu oli kanssa. Jep. Kärkipään kavereita. Mitäs siellä löytyy sitten tältä alempaa? Siellä ei enää ole mitään. Täällä ei hirveämmin ole mitään. Otetaan joku peli spekkiä, lähdetään katsomaan sitä. Vaikka Emilian peli. Ja Emilihan on tunnettu lavahound pelaa. Katsotaan, nyt tuo pakka kyllä näyttää siltä, että siellä varmaan sitä lavahoundia enää ei ole. Joo, en oikein usko, että Butlerami on vähän ainakin viittaa suoraan siihen, että ei oikein järkeä pelata Houndia ja Butleramia missään kohtaa. Jep, ja sieltä voi olla joku Dreamuski-variaatio. Hyvin todennäköistä onkin, että näin on. Ja siellä on Mikaelilla RG-dekki.
RG Hoki. Oho, se on mielenkiintoinen. Tätä näkee itse asiassa, jossa vähän alle 4 tonnin näkee paljon ladderista tätä kyseistä dekkiä. Joo, se on toi RG on aika paljon pelattu kyllä varsinkin tuolla vähän alemmissa pokaaleissa. Et muistaa itsekin, että silloin kun sen pokaalimäärän sai, että niitä alkoi pakkaa saamaan noita kortteja, niin kyllä niin kuin melkein joka pelissä se oli vastassa. Että oli kyllä niin kuin, kun common kortti kuitenkin on, niin se sai helposti upattua ylöspäin. Joo, ja tästä nyt näyttää, että Emilillä on tämä Veduhin-dekki käytössä, eli siellä löytyy toista. Täsmälleen samat kortit kuin tässä Veduhilla on tähän koko ajan ollut. Ja tota, tämmöinen jao-jao-variaatio, mitä ilmeisemminkin. Joo, näin näyttää siellä. Molemmin puolin läpi samaan aikaan. Kyllä vaan. Se on kyllä tuon Trimuski, jos on pumppu ja kaikki, niin siinä on tota se etu juuri, että pystyt splittaamaan ne voimat sillä lailla, että Butlerami toiselta puolelta ja pari muskia sieltä ja sitten toisella puolella menee golem ja yksi muski perässä, niin siinä on aika vaikea puolustaa sitten. Jep, ja Shadow Dragonille tiedoksi, eli tota, turnauksen tiedot ilmoitetaan aina meidän Discordissa, löytyy tuolta descriptionista, ja tota, nämä turnaukset on tällä hetkellä live-kävijöille, meillä on erikseen sitten netissä verkkoturnaukset, niihin pääsee kuka tahansa osallistumaan sitten, mutta Discordissa ilmoitellaan kaikista tapahtumista ja turnauksista, mitä tulee. Ja sieltä pääsee Hoki kanssa ottamaan lävitse se yhden tornin, mutta se ei enää riitä tässä vaiheessa. Joo, 10 sekuntia aikaa. Ja se, että koittaa vielä RG:tä laittaa, mutta ei millään kerkeä enää. Ei, siellä on pumppukin edessä, niin siellä on aika taputeltu peli kaiken puolen. Ja sieltä käy Rölli antakin vastauksen myös chatissa. Chatissa, eli kyllä vain Discordista löytyy kaikki tarvittavat tiedot, tai Facebookista tai Instagramista. Jep, 7.5 minuuttia aikaa vielä jäljellä. Otetaanpa vaikka tuolta noita kärkipään. Joo. Ilman muuta. Aloitetaan mitalleita ratkomaan. Maki Diktaattorista vastaan Master AR Esportista. Ja siellä on tota Masterilla tuttu vanha dekki käytössä. Joo, ja niin tota, näkyy. Akilla myös, eli tämä nopea expo-sykle, mitä näkee aika paljon tuolla turnausta sulla muutenkin pelattavan. Ja sieltä lähti rullaamaan sitten Xboxilla. Ja henkilökohtaisesti itse inhoin tätä dekkiä pelata vastaan, tätä Xbox-dekkiä. Joo, se on kyllä aika ikävä lähteä sitä vastaan pelaamaan. Itse kanssa en tykkää, että varsinkin jos tota, lyö ensimmäisenä joku golemin tuonne oman tornin taakse, sieltä vastustaja laittaa X-Povin, niin se on melkein se yksi torni alas saman tien. Kyllä näin on. Kyllä näin on, ja sieltä lähtee nyt sitten splittipussi käyntiin, Butler Rami, ja Gino pääsi torille lyömään kerran, ei kerran enempää lyömään. Nyt on Rami jumissa keskellä siinä suoraan golemiin tota noin, töni tuossa sillalla, eikä päässyt yhtään eteenpäin siitä. On hyvä nähdä, kun se jumii tuo Rami jonnekin, ja silloin harmittaa kyllä sitä Rami-pelaajaa. Joo, meillä on tullut studio muuten täällä, Kaja tullut paikan päälle. Tervetuloa Kaja studioon. Kiitos. Tuossa me korvaa ketään vaan. Haluatko tulla? Haluatko tulla? Kolmen bossas. Hyppä tänne messiin vaan. Mä voin antaa paikkani ihan Kajalle, että Kaja on saapunut studioon. Jees. Mikäs tää nyt on? Täällä on tota, Giant Master Musketit. Ja okay. Aki vastakkain. Siellä on Giant Musketekkiä vastaan X-Boy-dekkiä. Juu, selvä. Näköjään X-Boy on syönyt enemmän tähän mennessä. Tosi pahan. Joo, sieltä on päässyt muutaman kerran naputtelemaan ja toi Fireball aina sit täydentänyt vielä sitä. Niin, korjaa loput. Vähän huono, että sanot Giantia tuohon muuriksi X-Bow vastaan, niin se on hankala pelaa kaikille muille korteille, jos on Fireball keräämään ne pois, niin se on. Ja Ramikin jumittu just tuohon. Joo, se on. Ei se toi Ramin kanssa just tuo ongelma, että kun barbarit säikähtää ja heittää se tuki ilmaan, niin sit se X-Bow sillä välin tarkoittaa tornia eikä niihin niin barbareihin. Niin se on. Mä en tiedä, onko se niinku tahallaan tehty sitten vai onko se joku bugi vai mikä se on, mutta tota, jotenkin sillä. Äskenkin toi torni meni alas just lopussa sillä, että barbarit otti aluksi niitä tota, damakeen vastaan, sitten ne heitti tuki ilmaan, kun säikähtivät ja sen jälkeen se tarkoittaisikin torniin suoraan. Jep. Hypätäänkö siihen vai? Joo, mennään vaikka tuohon kattoon. Green Hunterin meidän klaanista siis tosiaan ja okei, okay, Sparki. Meillä on klaanit vastakkain. Gigi ostaa Itäkeskus. Kyllä. Se on kyllä kiva nähdä Sparkiakin ihan oikeesti jossain. On niin, joo. Meinaan, että mä itse pelasin sillä joku aikaa sitten, mutta sen jälkeen sit mä en ole taas törmännyt. Mutta nyt törmättiin, hei. Samassa klaanissa vielä. Jep. Ottanut oppia. Mutta näköjään siellä on
Siellä on aika tiukat paikat. Joo, ei tää ole kyllä riittää nyt. Ei tällä kertaa. Green Hunterin sykle tohon, että sais torni alas enää ja tuoma torni vielä meni. Näin pääs käymään, mutta Sparky on ihan hauskaa aina välillä pelailla. Ettei se on ihan, niin, se on ihan kiva miksaa esimerkiksi tornadoita. Niin. Kerät kaiken eteen ja sä tammut sille, niin se on, kyllä. Se on niin kiva katsoa sitä. Varsinkin nyt 2v2, niin on hauska pelata sillä. Että... Niin tosiaan. Katsotaanko vaikka tuulta? Juu. Masteri ja Margot vastakkain. Siellä on pumppuu molemmilla pöydässä. Oletan, että 3 muskettia voisi mekeä molemmilta venaa. Todennäköisesti aika joo. Todennäköinen valinta, niin, koska jotenkin tämä kaikki kortit, mitä on sidottu tähän nyt, niin silleen vaikuttaa sitten. Kyllä. Okei, bändit... No, bändit lähti. Bändit lähti hakemaan tornia, mutta eihän päässyt alas asti. Yeah. Ja sieltä tulee naitti korjaa noin luultavasti barbaarit vekeet. Tolle Giantille vaan pitäisi tehdä jotain sitten. Okei, okay, joo, 3 muskittia. Joo, niin sieltähän ne tuli. Yes. Okei. Okay. Ja molemmille. Mutta nämä on siinä mieli oikeastaan hauskoja matchupeja, koska kun ei löydy isoja spellejä, niin sähän voit oikeasti pelaa 3 muskettia vaikka jonkun taakse vaan suoraan. Et se on kyllä hauska nähdä, miten niitä pystyy käyttämään silleenkin. Joo, ei tarvitse pelätä sitä, että tulee niin, se fireball. Niin, sieltä lentää joku päälle. Niin. Okei, torni näköjään sitten lähti sillä pois. Kyllä, tietysti tässä on siinä mielessä ehkä masterilla vähän etua, että sillä kuitenkin löytyy sitten toi giantti tankkaamaan. Niin siis tosiaan, ja itse asiassa Rämikin. 2 niin, tosi hyvä tankki. Et Margot löytyy totta kai Knightia Aiskolle, mutta silleen muuten pitää sitten vähän ehkä niinku miettiä, miten pelaa noin. Niinpä, kun kuitenkin HP:tä niin paljon enemmän on sitten. Niin siis tosiaan. Okei, taas 3 muskettia se Giantin suoraan takana. Paha sanoa tässä niin oikeasti kumpi tämän voittaa tämän siltä taistelun. Margotilla on tietty se, että sulla on vähän kevyempi tuo pakka, niin jos hyvin käy, niin se pystyy syklaamaan tuohon toiset 3 muskit perään, jos niinku... Jep. Jos vaan yhtään saa eliksiirin etua ja muuta. Hei, voidaan mennä toi. Täällä oli vähän häiriötä tänne studioon tai huligaaneja pyörimässä. Joo, mutta näin päättyy tää peli. Joo, ei, luultavasti joo, ei tuu riittää ihan. Joo, ja good gameit molemmat heitti sieltä saman tien. Katsotaan, 2 minuuttia aikaa. Aki siellä näyttäisi äkkiseltään olevan aika selvästi no, joukossa, aika, mut... ellei Master sitten, niin. Tai ellei Aki häviä. Ja jos Aki häviää, Master niin voita, sitten saattaa niin tippua. Ja okei, siellä on taas Green Hunter. Nyt on paha sanoa, että miten käy. On siis meinaa, että... Tulee uutta Sparkyä ja... Tää on niinku... Taas Sparky osuu. Mut... Kyllä. Mut paha kun tuolta Green Hunterin dekistäkään ei löydy silleen nyt mitään spelliä, et ellei tää Lambo ja noi pääse nyt hakemaan tätä tornia, niin taitaa olla kesken. Sitten siinä noin lähelle jää. Periaatteessa kaikki spellit heittämällä olisi niin. 110 pienesti jäi kiinni, mut niin. Välillä se niin. Toisaalta sit Aki pystyi pelaamaan kiinni, et se pyrki vaan niinku torjumaan sen hyökkäyksen, eikä varsinaisesti lähtee ite hyökkää enempää. Jep. No... Pitäisikö spektaa joku niin kuin sanotaan? Katsotaan vaikka tuo... No... Olisiko täällä jotain mielenkiintoisia muita? Tuossa nyt varmaan Aki ja Master ei kumpikaan enää pelaa. Niin voi olla minuuttia aikaa, niin periaatteessa. Jukella näköjään äsken peli loppu. Katsotaan tuot vaikka Muko, jos Muko nousee tuosta voittaa, niin nousee 3 joukkoon. Eli siis tässä on jonkin sortin houndi, dekki, vejas sitten Margotin musketit. Et. Joo, kyllä tämä aika selkeä matchup lähtökohtaisesti on Margotilla, koska... Niin, koska... Triimuski on kuitenkin kova. On, houndi jos saa niin. Kyllähän houndi voi niin. Voittaa ne, mutta sitten pitää oikeasti niinku saada periaatteessa ihan täydelliset sijoitukset, niin sitten se niinku kompensoi sitä. Mutta okei, toi... Okei, no. Hyvä zappi ja hyvä blokkaus kyllä, mut... Joo, toi kyllä toi periaatteessa toi rippeet saattaa saada jotain aikaiseksi. Okei, no toi Infinite Dragon näkä oli eka, mikä toi torni halusi hakea sieltä pois, niin... Jos periaatteessa toi Baby Dragon olisi ollut targettina, niin sitten se olisi oikeasti voinut Baby saada... Baby Dragon tekee kovaa päivätyötä, hönkii sinne kyllä, viimeisen päälle.
periaatteessa samalla tavallahan ton tornin saa alas, jos vain pystyy jatkamaan sitä, mut... Niin, mut saa nähdä aika hankala, kun sillä on kuitenkin tota... Paljon counteria tohon houndiin, niin se on vähän hankala. Niin, niin. Saa nähdä. Mut kyllä tässä on niinku... Molemmin puoli vähän tekemistä, kun saadaan niinku alas. No, joo, sieltä nyt lähtee ihan hyvännäköisesti, tulee taas... Joo, mut toi... Okei, okay, no jes, toi Minionhorde pelasti kyllä päivän. Ja uusi Infinite Dragon haudin perää. Periaatteessa niinku, nyt kun siellä ei ole enää tota, niinku Hordeakaan, niin musketit jos saa vaan pois, niin se voi olla melkein siinä. Joo, pitäisi olla tota Fireballia. Jep. Ja se... Säppi, niin sillä pitäisi saada se pois. Jep. Noin, sieltä tulikin. Ja käytännössä se tässä vaiheessa siinä. Fireball riittää, jos tän pystyy puolustamaan. Okei, okay, pystyy, mutta musta tuntuu, että se on GG. Joo, se on kyllä siinä. Näin. Ja siellä oli Mini-Pekkakin jo toisella tornilla kutittelemassa. Ja näin. Joo, siellä on turnauksen viimeiset matsit vielä menossa. Katsotaan siellä... No, Kriplesillä on periaatteessa vielä chanssit tuossa ainakin sama. Nousta pikkasen. Jep. Ainakin yhdellä sijoituksella. Katsotaan miten käy. Giant Tuplaprinssi. Okei. Okay. Elektrokisatteja sinne. Tämä pitäisi olla aika vahva dekki oikeesti tota Golem Musketteekin vastaan, jos vaan saa niinku pidetty niinku paineen päällä. Kyllä vain. Koska Golem Musketit on niin kallis, että jos pystyy hyödyntämään sen edun, niin oikeesti pystyy niinku menemään pitkälle. Se on juurikin näin. Ja sitten tota, tuon Golemin niin saa ihan hyvistä noilla prinsseillä napattua pois. Jep. Nyt ei tarvinnut käyttää edes niitäkään. Servaili ihan muuten vaan. Ja katsotaan lähteeks vasemman linjan kunnon painostus päälle. Voi olla, että sinne saadaan vielä toista prinssiä, ei laiteta vaan elektrovisardia. Tota, kyllä tämän melkein, niin kuin, kyllä tämän melkein eliminoi tonkin torni. Ja käytännössä poisoninkin voisi laittaa, niin kuin se tulee sinne. Sieltä joka, se tulee, joo. Joka pitäisi vetää tyyliin niin kuin Chapin päähän toi torni. Tai okei, okay, no just jättää sen yhden poisonin varaa sitten yeah. Mieluummin, mut. Mutta kova tekeminen kuten... tässä on, jos haluaa niin tasoihin saada vielä. Joo, ja sieltähän toinen torni napattiin jo pois, niin tämä matsi taisi olla tässä. Vaikka... Olisi ihan hyvän pusku okay, vielä loppuun, mutta juu. Olisi pitänyt pystyä jotenkin puolustamaankin, mutta se ei ole vähän hankala enää tossa kohtaa. Jep. Onks nyt sit... Näin. Meillä on nyt AVT Maunula päättynyt ja sieltä Aki 262 pokaalia nappas voitoja, 400 korttia. Master 2, Juke 3, Kriples 4, Muko 5, Green Hunter, Mac PvP, Hertsikan katu, TPV ja Kookos 10. Siinä 10 kärkiä, loputkin tästä rullailen eteenpäin. En rupea niitä erikseen lukemaan. Kyllä. Vähän oli semmoinen kutina aamulla, että olisi ollut muutama pelaaja enemmänkin täällä paikalla, mutta saat ihan tässäkin ihan hyvät mähinät kyllä. Kyllä siinä on ihan hyvä vääntö, silleen kuitenkin 200 pelaajan turnaus, niin siinä on kuitenkin niin. Isompi potti kuin 50 tai näissä perus. Niin... Niinpä, antaa pikkasen painetta ja ehkä kyllä. Vähän motivaatiotakin siihen pärjäämiseen sitten. Et kyllä nyt silleen 400 kortin niin kuin edestä oikeasti pelaisikin, että se on jo sellainen. Niin, kyllä vaan, kyllä se on ihan hyvä. Hyvä määrä, joo. Yes. Sitten voidaan alkaa lopettamaan striimausta. Kyllä. Elikkä kiitos meidän selostajalle täällä Arppo ja Kaja, sitten oli Haukka ja Markut. Ruudussa oli vielä kiitos, muita. Kiitos. Muita tota, meistä ei vissi ollut muita kuin me tänään selostamassa. Niin, tota, hei, kiitos kaikille paikan päällä olijoille sekä katsojille verkossa. Kiitos. Ja tämä näkyy myös sielläkin lähetyksenä YouTubesta, jos on tota, missä nyt jotakin, niin voi katsoa alusta loppuun asti siellä. Ja nyt me lähdetään pitämään sitten meidän tubettaja Guanaata tuonne salin puolelle ja kiitetään striimistä. Kiitos kaikille ja tervetuloa jälleen kerran uudestaan seuraavalla kerralla. Se on Kipauttaja ja se on morjesta.